jos käytät mikkiä, niin kaikki kuulee. Koitetaan. Joo, eli aika lailla perusasioihin. Ei ollut niinku yhtään yllätyksenä tämä kotijoukkueen niinku aggressiivisuus ja muu, ja sitten jotenkin oli jounosteltavissa, että ensimmäisen puoliajan jälkeen niin se tulee vielä entisestään tokalle nousee. Ei päässyt yllättämään, mutta yllätti kumminkin. Että allekirjoittanutkin taisi olla 3 vai 4 hyökkäystä, että ei saanut ensimmäistäkään syöttöä annettua. Joko huono syöttö tai sitten toteutus huonoa tai mitä muuta. Se on tietenkin kotijoukkueen hyvyyttä, ja sitten 16 hyökkäyslevypalloa annettiin heille. Ihan niin kuin karmeita määriä suoraan sanottuna. Ja toi meidän 21 menetystä, niin mä lähden tässä vaiheessa niin kuin sen syvällisemmin analysoimaan, mutta lisätään siihen vielä, ettei kotijoukkueella välttämättä ollut ihan paras heittopäivänsä. Kiitos Jukka. Jos passaat mikin sinne Panulle, niin jatketaan kotijoukkueesta paikalla. Panu, Vertio, Pät, kommentit illan peli. No joo, aika kaksijakoinen. Sä panette pois. Aloja, no niin, nyt kuulun. Aika kaksijakoinen peli oli meiltä tosiaan, että eka puoliaika ei saatu palloa oikein kaukaa, eikä ehkä läheltäkään koriin, ja se vei ehkä jotenkin peli iloa, ja samaan aikaan Vilpos pystyi jotenkin jäädyttämään meidän temmon ja niin kuin viemään peli iloa, mutta sitten kolmannella jaksolla saatiin semmoinen hyvä jakso siinä, muutama stoppi ja muutama hyvä korja. Saatiin jengi syttymään ja siitä se sitten niin kuin taittui meille. Et ei ollut tosiaan helppo matsi ja tärkeä voitto. Ei mulla oikeastaan sen kummempaa. 2 jakosta. Kiitos. Herralla toimittajille, pelaajille kysymyksiä. Niin minkälainen fiilis tuosta avausjaksosta jäi? Katselin noita heittoprosentteja, ei ollut hirveän hyvät niin heittoprosentit niin molemmin puolin, niin tuleeko muista niin jaksoa monesti eteen? No kyllä näitä aina silloin tällöin tulee, että en halua nyt, että ymmärrätte mitenkään, että tässä valitaan tai selittelee, mutta meillä varsinkin niin onkin ihan kivasti viime päivinä tässä matseja alla ja sitten taas Topo vastaavasti tuli pieneltä harjoitustauolta, että tietynlainen varmaan niin kuin pahoittelut siitä on. Ja hyvä korjaus, kiitos siitä. Pieneltä treenitauolta, että varmaan tietynlainen pelaamattomuus näkyy siinä, että ei päässyt ihan niin kuin normaaliin rytmiin, mutta sen verran voin ottelun ennakkotaktiikkaa paljastaa, että ei me niin kuin mitään kilpajuoksua tultu tänne harrastaa. Että toisella puolella niin pääsi vähän käymään siinä muutaman minuutin tai sitten muutaman enemmänkin ja aika lailla se tekee ton 75-60 loppulukemat. Että ei siinä niinku ihan täyttä aikaa kyllä pysytty niissä jutuissa ja sitten taas se toteuttaminen niinku meni pikkuhiljaa Siikalle puolustuksen myötä niinku vaikeammaksi ja sitä kautta alkoi niinku homma kääntyä kotijoukkueelle. Muita kysymyksiä herroille. Topo. Topola esiintyi täällä taitoina ja muutenkin se suunniteltu juttu etukäteen. Meillä on aina ollut tuossa, tää meni sitten ihan kokonaan rikki. Käytään. Eli on ollut joka pelissä on ollut joku juniorijoukkue tuossa Gigantti-katsomussa ja tänään ilmeisesti ainakin omien tietojen mukaan oli Topolan vuoro. Ja jokainen vuorollaan tänään oli Topola, että ennalta suunniteltua totta kai, mutta eli ennalta suunniteltu totta kai ja tietysti niin ainakin on omaa sydäntä lähellä oma kasvattajaseura, niin hieno nähdä näin paljon myös topolalaisia tänään täällä. Jokainen vuorollaan ja nyt oli heidän vuoro. Ja pelaajille, onko muuta vielä? Päästetään herrat loppulämmittelyn pariin. Kiitoksia. Jatketaan herrojen Mikkojen kanssa, jos Tupamäki aloittaa. Omin sanoin. Omin sanoin, ole hyvä. Joo, ensinnäkin tietysti onnittelut voittajajoukkueille hienosta esityksestä, varsinkin toisella puolella. Oli vähän semmoinen kysymysmerkki
peliin lähtö, että ensimmäinen peli tällä kokoonpanolla. Ja siinä aina sitten kun roolit vähän vaihtuu ja näin poispäin. Ja varsinkin kun molemmat puhtaat ykköspaikan pelaajat, backup Ville ja sitten toi Darren Duncan oli pois, niin tavallaan se vastuun jakaminen pallollista tekemisestä oli semmoinen avainasia. Ja sanotaan, että 35 minuuttia se oli ihan kohtuullisella tasolla ja sitten tuntui, että tietysti Seagalsi nosti varmasti selkeästi aktiivisuutta, se tuli penkiltä, muun muassa Vertion Panu, joka teki muistaakseni se oli Panu, se oli just kentällä. Teki hyvää työtä siinä pallossa ja nosti selkeästi aktiivisuutta ja tuli semmoinen olo, että vähän niin kuin loppu energiat sitten siinä, että pystyi toteuttamaan hyökkäyspeliä riittävällä tasolla ja tuli pallonmenetyksiä paljon. Sen lisäksi tietysti sitten toi koko pelin vaivannut ongelma oikeastaan oli tuo hyökkäyslevypallo vastustajille. Siitä tietysti aina kunnia Seagalsia, että ne kyllä tuli sinne tosissaan niin hakemaan niitä hyökkäyslevypalloja. En voi sinällään, se on aina kaksisuuntainen tie siinä mielessä. Mutta se oikeasti satutti meitä tietyissä tilanteissa aika pahasti, että he olivat siinä erinomaisia tänään. Ja sitten tuli semmoinen selkeä romahdus siinä tosiaan siinä sitten 4. jakson alussa ja vähän tuntui, että sitten henkinenkin ranka siinä nitkahti. Tällä hetkellä tuntuisi, näin nopea analyysi voisi olla, että ainakin tuntuu, että 6. peli yli 10 päivää, että aika energian loppuminen oli selkeästi havaittavissa. Mutta toki tietysti pitää myös katsoa vielä nauha ja nähdä mitä muuta siellä sitten näkyy. Mutta onnittelut kotijoukkueelle, halusi tänään voittaa ja pelasi hienommansa. Kiitos Mikko. Mikko, ole hyvä. No joo, niin mä itse aika vahvasti uskon siihen, että ottelun aikana voi muuttaa kerran ottelurytmiä. Ja oikeastaan jollain, tai koko meidän sitten taas vastaavasti koko pelin teema oli se, että ei lähdetä että meidän täytyy määrätä tempo, ei lähdetä Salon peliin, koska Salo pelaamalla omalla tempollaan niin on kyllä aika raastavan tappava joukkue. Ja alku oikeastaan mentiin E-tempolla, johtuu ehkä osittain siitä, että aika usein meidän hyökkäykset päättyi ohiheittoon ja ei pystytty niin poimimaan koko kentältä pelaajia eikä pysty oikein sillä tavalla rytmittää peliä. Mutta sitten taas päästiin takas pelin mukaan ja sitten annettiin se taas uudestaan pois ja siinä vaiheessa herrat Kyllönen ja eritoten Panu Vertio tuli kentälle ja asetti sen rajan. Me tultiin vissiin 3 minuutissa niin tasoihin 10 pinnan häviöltä, tai oltiin 10 pinnan häviöllä ja siinä vaiheessa vedettiin aika iso ja tärkeä rani ja muutettiin täysin se ilme. Ja siinä vaiheessa tietysti, niin kuin Kaimo tuossa hyvin sanoi, että tietysti tämä on niin kuin aika raaka tämä otteluohjelma, että tässä tulee välillä tällaisia peliputkia. Ja totta kai tiedettiin se ja haluttiin sitten löydyttää siihen saumaan ja sitä painettiin koko ajan, että enää ei voi niin kuin antaa sen tason romahtaa, koska sen jälkeen me ei enää pysty muuttamaan sitä takaisin. Ja se näytti vähän siltä, että se olisi tippunut se intensiteetti siinä 4. jakson alussa. Salo tuli takaisin pisteen johtoon, mutta onneksi nyt sitten saatiin se pidettyä. Ja tänään erittäin iso hatunnosto herroille Toivonen, Vertio, Kyllönen. Ja miksei myös Järvinen. Eli hemmetin hyvä suoritus. Tarvittiin penkiltä energiaa ja tarvittiin kaverit, jotka sytyttää laahava joukkueen pelaamaan. Ja nämä herrat tänään onnistuivat. Jos pelipallon voisi jakaa, niin Vertio Panu menisi tänään pallon kanssa kotiin. Kiitos Mikko. Kysymyksiä herralla valmentelle Pena. Onko Stamsin vamma uusiutunut vai onko uusi vamma ja missä oli Odapas? Penkillä kyllä oli. Niin, kyllä. Sieltä ne löytää. Eli on pieni terveysmurheita ja toivottavasti ei, tai tiedetään, että ei mitään niin kuin hirveän pitkäaikaista, mutta ei viitti ottaa kummankaan herran kanssa mitään riskiä. Että tavoite on playoffeissa ja
meillä on 8 peliä jäljellä vielä. Ja ei viitti tehdä viikon vammasta 4 viikon vammaa sillä, että on liian innokas laittaa heitä kentälle. Ja otetaan maltilla ja he on kyllä molemmat hyvin todennäköisesti hyvin pian takaisin kokoonpanossa. Terminologiaa edelleen käyttääkseni, onko kyseessä ylävartalo vai alavartalovamma vai raajavamma? No en mä ehkä Kyllä se voi sanoa. Kyllä se voi sanoa, mutta... Missä se vamma on? Missä päin? Vartalossa se vamma on. Mä viitti lähteä tästä. Jos pelaat haluaa itse sanoa, niin no on se nyt ihan viittimiskysymys. Me ollaan sovittu, että tästä ei näin lähde playoffeen puhuta, niin sitten ei niistä puhuta. Muuta kysyttävää herroille. Mites Vilppaan Mikko, niin näyttää siltä, että Seagulls karkas ilmeisesti ratkaisevan kauas vai? No joo, ei, tietysti ero on aika paljon ja pelimäärä tietysti vähenee, mutta luulen, että varmaan meidän kannattaa tässä vaiheessa keskittyä tavallaan päivittäistoimintaan ja luulen, että iso juttu on, että päästäisiin taas terveeksi ja vähän harjoittelemaan ja sitten me pelataan peli kerrallaan ja yritetään tehdä joka päivä se oma parhaamme ja sitten se lopputulos tulee mikä tulee ja sen kanssa seistään sitten, otetaan se vastaan niin sanotusti. Et jos jäädään playoffeista, niin sitten jäädään playoffeista ja sitten me sitä ansaittu se sen kanssa. Muita kysymyksiä vielä herroille päävalmentajille? Mikäli ei, oikein kiitoksia ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille.